Ohmin laki. Tehdään seuraavanlainen kytkentä. Tutkitaan vastuksessa tapahtuvan jännitehäviön ja vastuksen läpi kulkevan virran välistä riippuvuutta. Taulukoidaan saadut tulokset. Mitataan lähtöarvot. Alussa lähdejännite on 0. Vasemmalla on jännite ja oikealla virtamittari. Virtamittari mittaa milliampeereja. Nostetaan lähdejännitettä ja mitataan arvot. Nostetaan edelleen lähdejännitettä ja mitataan arvot. Nostetaan lähdejännitettä ja mitataan arvot. Nostetaan edelleen lähdejännitettä ja mitataan arvot. Nostetaan vielä kerran lähdejännitettä ja mitataan arvot. Taulukoidaan arvot. Asetetaan saadut arvot sähkövirta- ja jännitehäviökoordinaatistoon ja piirretään kuvaaja. Kuvaajasta havaitaan lineaarinen riippuvuus jännitehäviön ja sähkövirran välillä. Tehdään seuraavaksi samat mittaukset korvaamalla vastus vastuslangalla. Mitataan taas lähtöarvot. Alussa lähdejännite on 0. Vasemmalla on edelleen jännite ja oikealla puolella virtamittari. Virtamittari mittaa nytten ampeereja ja jännitemittari millivoltteja. Nostetaan taas lähdejännitettä ja mitataan arvot, kirjoitetaan ne ylös taulukkoon. Nostetaan lähdejännitettä ja mitataan arvot. Nostetaan edelleen lähdejännitettä ja mitataan arvot. Ja nostetaan lähdejännitettä ja mitataan arvot. Vielä kerran nostetaan lähdejännitettä ja mitataan arvot. Taulukoidaan taas saadut arvot ja muutetaan yksiköt. Millivoltit volteiksi ja ampeerit milliampeereiksi. Asetetaan saadut arvot samaan kuvaajaan edellisen mittauksen tulosten kanssa ja piirretään kuvaaja. Havaitaan, kuten edellisten mittausten tapauksessa, lineaarinen riippuvuus jännitehäviön ja sähkövirran välillä. Kuvaajista nähdään myös, että kulmakertoimet ovat eri suuret. Kulmakerroin mittaa komponentin kykyä vastustaa sähkövirran kulkua. Tätä fysikaalista suuretta kutsutaan resistanssiksi. Koska vastuksen tapauksessa suoran kulmakerroin on suurempi, vastustaa se myös sähkövirran kulkua vastuslankaa enemmän. Ohmin laki. Metallin johtimessa jännitehäviö on vakiolämpötilassa suoraan verrannollinen sähkövirtaan. R on U jaettuna I. Verrannollisuuskerroin R on johtimen resistanssi.